Kiitoksia oikein paljon. Sopinee, että aivan ensimmäiseksi minä kiitän Vavia, NCC:tä ja ennen kaikkea kaikkia rakentajia, että olette lähteneet tähän hankkeeseen ja hienosti toteuttaneet sen. Haluan myöskin kiittää ympäristömerkin henkilökuntaa ja erityisesti Heidi Vaaralaa. Nousetko Heidi ylös? Heidi on toiminut meillä tässä hankkeessa hakemuksen käsittelijänä ja tehnyt erittäin ison työn tähän hankkeeseen. Kiitoksia. Ja mun nimi oli Laura Majoinen, olen NCC:ltä. Tämä joutsenmerkkirakennus, tämä on NCC:n kestävän kehityksen vision mukainen hanke. Ja ylpeänä ja samalla myös nöyrinä voimmekin esittää itsellemme kysymyksen, että miksi me olemme onnistuneet tässä hankkeessa. Tätä ollaan tehty tiiviisti yhteistyössä ympäristömerkin kanssa ja NCC:n työmaahenkilöstöllä on ollut projektissa päävastuu kriteerien toteuttamisesta ja dokumentoinnista. Muita ulkoisia konsultteja tähän ei ole käytetty, vaan meidän oma laadunvarmistus on ollut apuna tässä projektissa. Ja niin kuin Ilkka tuossa puhuukin, niin se, että työmaa vastaa joutsenmerkistä, niin se on sitouttanut tähän hankkeeseen ja tästä on tullut kunnia-asia meille kaikille. Tällaiset erilaiset ympäristömerkit, niin ne kehittää meidän osaamista kohti kestävän rakentamisen periaatteita ja se tarkoittaa koko rakennuksen elinkaarta. Tuore ja terve sisäilma on tosi tärkeä juttu. Joutsenmerkkihankkeissa valtaosalle materiaaleista on tarkat kriteerit, joiden mukaan ympäristömerkintä hyväksyy tuotteita käytettäväksi kohteessa. Ympäristömerkinnän hyväksymistä materiaaleista ei vapaudu haitallisia yhdisteitä sisäilmaan. Asunnossa on hyvä hengittää, siellä voi olla hyvin ja turvallisin mieli. Viikonloppuna siirryttiin taas kesäaikaan. Talven jälkeen erityisesti me suomalaiset osaamme arvostaa valoa. Myös valoon joutsenmerkkitaloissa kiinnitetään huomiota. Täällä on valaistuksen tarveohjaus ja se luonnonvalon määrä maksimoidaan. Joutsenmerkin vaatimukset on joilta osin tiukempia kuin rakennusalan yleiset vaatimukset, joten ne vievät meidän osaamista eteenpäin. Mutta me huomattiin NCC:llä, että meillä on joitakin omia sisäisiä vaatimuksia, jotka ovat vielä tästä tiukempia, joista yhtenä hyvänä esimerkkinä pinnoitusvaatimus. Joutsenmerkin kautta niin tässä hankkeessa on selvästi laki ja tiukemmat kemikaalivaatimukset. Tässä jo puhuttiinkin paljon tästä rakennustuotteiden jäljitettävyydestä, materiaalilogista. Ja myös näille materiaaleille on tarkempia kemikaalivaatimuksia. Nämä molemmat on ollut hyvin opettavaisia. Meillä NCC:llä on paljon pohjoismaista alan yhteistyötä ja ollaan toteutettu joutsenmerkkihankkeita muissa Pohjoismaissa. Mutta me nähdään nyt selvästi, että näihin kemikaaliasioihin tullaan myös Suomessa kiinnittämään jatkossa enemmän huomiota ja tämä hanke on myös siinä mielessä ollut tärkeä meille. Olemme siis olleet oikealla tiellä ja haluamme mennä vielä pidemmälle. Asiat muuttuvat, jos niin halutaan. Tulevaisuudessa kaikessa rakentamisessa on pakko ottaa huomioon entistä enemmän kestävä kehitys ja ympäristö. Rakennustuotteiden, materiaalien ja kemiallisten tuotteiden on täytettävä tiukat vaatimukset ja rakentamisen aikana laatua on tarkkailtava ja varmistettava, että rakentaminen hoidetaan hyvin. Joutsenmerkin kriteeristö ohjaa rakentajia miettimään rakennuksen elinkaaren koko elinkaaren ympäristövaikutuksia, ja tästä esimerkkinä on se alkuperän varmistaminen, miten materiaalit voidaan kierrättää ja myöskin sitten miten kemikaalit hallitaan. Tämä on hyvä asia. Jätteiden kierrätys ja uudelleenkäyttö on tällä työmaalla tällä hetkellä 82%, kun meillä NCC:llä on yritystasolla tavoitteena vuoteen 2020 mennessä saada tämä luku 70%. Tämä 82% on meidän tietojen mukaan suurempi kuin kellään mulla tällä hetkellä ja ollaan yllättyneitä ja ylpeitä tästä asiasta. Tässä hankkeessa me ollaan opittu se, että yhteistyö sen kiertotalousyhtiön kanssa on oltava sujuvaa. Että meidän on vietävä se keskustelu siitä lajittelusta yli, etsittävä ja toteutettava jätejakeiden uusio- ja kierrätyskäyttöä. NCC-visio on tarjota ylivertaisia kestävän kehityksen ratkaisuja, ja tämä hanke toteuttaa sen toteutumista. Lisäksi
me ollaan tunnistettu, että tärkeä osa kestävää rakentamisen keskustelua on hiilineutraalius ja hiilijäljen pienentäminen koko rakennuksen elinkaaren aikana. Ja tästä hankkeesta meillä onkin tekeillä hiilijalanjälkitutkimus, jossa me vertaillaan tätä hanketta muutamiin verrokkikohteisiin. Ja se tulee osaltaan antamaan osviittaa tulevaisuuden rakentamiselle. Sen tutkimuksen yksi keskeinen teema on nimenomaan se, että miten me pystytään pienentämään sitä rakennuksen hiilijalanjälkeä kustannustehokkaasti. Ja se kiinnostaa entistä enemmän. Siihen liittyy rakenteet, materiaalit, kuluttajakäyttäytyminen. Niin oikeastaan voisi kysyäkin, että mikä on myös Joutsenmerkin tulevaisuus hiilijalanjäljen osalta. Ja hiukan ehkä haastamme Joutsenmerkkiä viemään asiaa vielä pidemmälle ja nopeammin eteenpäin. Ympäristömerkit voi auttaa edesauttaa ympäristöministeriön tavoitteiden saavuttamista, jolloin myös Joutsenmerkki brändäytyy samanaikaisesti yhä positiivisemmin rakennusalalla. Me NCC:llä ajattelimme olla ensimmäisenä siellä, minne kestävä rakentaminen on menossa. Kiitos. Vastaamme mielellämme kysymyksiin. Rohkeasti vaan. Mikä tämän työmaan aikana opittu asia tuotannossa tai käytännön tasolla liittyen rakentamiseen on semmoinen, mikä kannattaa heti viedä kaikille kohteille, mitä rakennetaan? Oli ne Joutsenmerkki-kohteita tai ei? No, mikä tässä on ollut niin kuin hyvin vielä erilaista muihin, on tietysti se, että miten tarkasti aikaisessa vaiheessa erilaisia valintoja tehdään, miten niitä seurataan ja sitten kun me käytetään erilaisia vaikka apu- ja asennusaineita, miten me seurataan, mitä tuotteita talossa käytetään ja vastaako se sitä suunniteltua. Se on varmasti yksi jäljitettävyys. Meidän pitää niin kuin tietää tulevaisuudessa, mistä talot on tehty. Siihen haluaisin vielä ehkä sanoa, että mikä se niin kuin tulevaisuuden visio pitäisi olla, niin sehän tulisi olla meillä jossain tietomallissa se tieto, että se on sitten kaikkien osapuolten käytössä sitten koko elinkaaren aikana. Kiitos. Tuossa tuli Ilkan esityksessä muutama erittäin hyvä termi. Hyvä, puhdas, kaunis. Ja siihen kun lisätään vielä tämä kestävä, niin silloin ollaan jo aika pitkällä. Joutsenmerkin kriteerit lähtee siitä, että talot tehdään käyttäjiä varten. Joutsenmerkki voidaan myöntää päiväkodille, koululle ja asuinrakennuksille. Ja jatkossa myöskin uudiskohteiden lisäksi korjattaville rakennuksille. Mutta tämä käyttäjänäkökulma, se on se, miten Joutsenmerkki-kriteerit eroaa tavallaan tavanomaisista esimerkiksi rakentamisen määräyksistä. Ja Joutsenmerkki menee pykälää pidemmälle, eli me haetaan nimenomaan niitä asioita käyttäjän näkökulmasta, mitkä on oleellisia. Joutsenmerkityssä talossa pitää olla hyvä hengittää, siellä pitää olla hyvin luonnonvaloa, melua vähän, ja sitten se pitää olla kestävällä tavalla kaikilta osin rakennettu. Ja tähän dokumentointiin, laadun valvontaan, niin siihen me oikeasti kiinnitetään paljon huomiota. Ja se on varmasti se, mikä on ollut semmoinen aika lailla iso tai tavallaan lisä siihen normaaliin tekemiseen. Ja mitä aikaisemmassa vaiheessa nämä otetaan huomioon suunnittelussa, niin sitä paremmin projektilla on ylipäätään mahdollisuudet onnistua aikataulussa pysymisessä ja myöskin kustannusten pitämisessä budjetoidussa.